No niin, ja sitten keurakerroksen raskaan se tänään yli 90 kiloa. Kilpailijat, olkaa hyvä. Tänään viidenneksi sijoittuu pistää 75, kilpailijan numero 48, Vilhelmi Tallgren. Meidän tulee vähän toiselle puolelle se Viljami sitten. Oksanen, siis oikein, sori. Neljäs, joo, anteeksi Leima. Pisteellä 60 on tänään kilpailijan numero 44, Mikko Marttinen. Kolmas pisteellä 45 on tänään kilpailun numero 47, Marko Heikkinen. Hyvä Jani! Toiseksi sijoittui pisteellä 29, kilpailun numero 46, Jani Sarviluoma. Hyvä Jani! Pisteellä 16 ensimmäinen tänään kilpailun numero 45. Kille Fujala. No nyt laittaa sitten kättä vähän ylös ja pokalle ilmaata, miten haluattekin tehdä. Muutaman kuvat sitten tästäkin. Karsinnasta. Hienoa miehet ja nähdään Lahdessa. Kiitoksia teille. Tuomaristo pitää 5 minuutin tauon, jonka jälkeen sitä välittömästi jatkamme Men's Physics-sarjoilla. Välttämättä ei tarvitse yleensä kovin kauan sinä.